Kesäteatterin lavastusrakentaminenhan alkaa jo ihan sydän talvella. Käytännössä heti, kun ohjaaja käsikirjoittajalla on jotain paperilla siitä, että mitä tulevana kesänä tulee tapahtumaan, niin suunnittelutyö lähtee siitä käyntiin ja ohjaajan kanssa jutellaan vähän niistä paikoista, mitä siinä pitäisi olla ja mitä siinä ei saa olla. Ja siitä aika pian mennään sitten pienoismallivaiheeseen. Me rakennetaan semmoinen leikkaaliima pienoismalli 1:50, joka esitellään sitten tälle ohjaajalle ja ohjaaja joko hyväksyy tai hylkää. Yleensä se hyväksyy ja tekee pieniä muutoksia, portaiden paikkoja tai jotain ihan tämmöistä pientä, koska me ollaan niin hyviä lavastia, että ei tarvitse paljon tehdä muutoksia. Sen jälkeen, kun se on pienoismalli on hyväksytty, joskus kun lumet sulaa, niin alamme tekemään tänne kankaalle sitten niin kuin oikeassa mittakaavassa bändilavaa ynnä muuta, mitä se tarvii. Ja tästä johtuen, kun ollaan laiskoja piirtämään, niin rakennetaan mittakaavaa, niin me voidaan käyttää työkuvina sitten pienoismallia. Siinä on kaikki suunnilleen oikeassa mitassa tasan. Ja tämmöinen museoviraston suojelema tehdasmiljöö antaa tietenkin omat haasteensa, varsinkin tämmöisinä kesinä, kun näytelmä sijoittuu 70-luvun Amerikkaan, niin mitenkä tämmöistä tehdasta purkamatta saadaan tähän niitä Amerikka-elementtejä jollain lailla tuotua niin, että ollaan siinä näytelmän tarvitsemassa miljöössä ja löytyy ne asiat, mitä kulloinenkin teksti vaatii. No lavastus on sinänsä sitten, kun on saatu pienoismallia ja päästään tekemään, niin alkaa erilaisella tavarahankinnalla. Kierretään vähän osittain kerjuulla, osittain etsimässä. Ja ostamassa puutavaraa menee aika paljon, isoja rakenteita pitää tehdä riittävän kestäviä, että niiden päällä voi isompikin tanssiryhmä tanssia ja silti alla olla turvallisesti bändinpojat. Ja sitten erilaisia osia joutuu hankkimaan, että bussi purkaa molta linja-auton tuulilasia ja auto purkaa molta autoja. Ja ulkona rakentaminen kestää meillä noin 2-3 viikkoa, eli tehdään kaikkina vapaa-aikoina, jos ei ole keikalla, niin silloin tehdään niin kuin tämä ulkona oleva kompleksi valmiiksi. Ja tietenkin se, että nopea saadaan rakennettua kohtuullisen lyhyessä ajassa, niin vaatii sen ennakkovalmistelun, että mahdollisimman paljon tavaraa on kerätty etukäteen, että silloin kun pääsee ulos rakentamaan vähän lumien sulamisen jälkeen, niin se on nopeasti sitten pystytty. Me kodittomat synnyin elää.